Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Meille oli alusta asti jo ihan selvää, että me ei haluta tänne meidän pakuun kemikaalista vessaa. Siihen on monia syitä, mutta päällimmäisenä ehkä sen tyhjentämisen haastavuudet ja niiden WC-kemikaalien tosi voimakkaat ja pahanhajuiset tuoksut. Meille paras ratkaisu oli erotteleva kuivakäymälä, ja tää on nyt toinen tämmönen iso säästökohde ton meidän DIY-kattotelineen rinnalla. Et tekemällä itse tästä vessasta oman version me säästetään tosi paljon rahaa. Tämmöiset valmiit on tosi kalliita. Me aloitettiin ihan ekana rakentamalla vaan 4 boksi, mutta kuten minä aiemmin mainitsinkin, niin tää meidän vessa on kokenut monta muodonmuutosta ja monta versiota ennen kuin me löydettiin sitten tää lopullinen muoto, mikä on meille mieleinen. Mut kurkataan nyt, että miten lähdettiin tekemään tätä. WC:n alakehikkoon tulee ämpäri ja sen lisäksi 2 kanisteria. Ja sitten taas tuohon yläpohjaa WC:n ihan normaali kansi ja sitten toi erotteleva osuus. Tämän erottelevan kuivankäymälän tarkoitus on just se, että se pitää hajun poissa, koska se erottelee ne tavarat. Me tehtiin toi WC ekana boksimaiseksi, että siitä tehtiin vaan niinku suora 4. Että siinä tehtiin ekana pohjalevy, sitten kansilevy ja sivulevyt. Ja sitten siihen kanteen piti tietysti leikata reikä, sitä erottelevaa kuimakaivelaa varten, että se niinku erottelee ne tavarat.
Me maalattiin se 4 vielä, että se niinku näyttäisi enemmän meiltä. Että se tuli tämmönen harmaan värinen. Me valittiin harmaa väri siihen. Ja sitten se sopii paremmin tonne meidän kylppäriin. Leikattiin tonne ylijäämäpleksiä tonne meidän WC:n seiniin, että sen tarkoitus olisi, niinku, että se olisi helposti puistettava. Että niitä oli aika hankala leikata, mutta kyllä me saatiin sinne. WC:n ensimmäinen versio oli tosiaan sillä meidän testiretkellä mukana. Et me huomattiin, että se oli tosi kömpelö ja iso, että se oli hankala saada ensinnäkin pois tuolta vessasta. Et se päätettiin, että me nyt pienennetään ainakin sivuttaissuunnassa sitä. Ja sitten me pahettiin myös nuo kanisterit panon pienempiin litrakokoihin, että se mahtuisi paremmin tonne. Ja sitten me yritettiin tosiaan pienentää sitä sivuttaissuunnassa sitä 4. Mutta lopuksi me päädyttiin siihen, että itse se 4 on se ongelma siinä koko laatikossa. Että sille piti keksiä jotain muuta. Ja sitten me päädyttiin, että otettiin inspiraatio kukkaruukuista, että se on paljon siroman muotoinen. Että se on niinku pohjasta pienempi ja kannesta isompi. Niin sit me käytiin taas kerran purkuhommi. Ja sitten me saatiin myös pienennettyä sitä kokoa, kun pistettiin kanisterit ulkopuolelle omaan telineeseen ja sitten se niin on siellä ulkopuolella. Ja sitten samalla myös huomattiin, että se helpottaa niiden töpselin vaihtoa.
Me lisättiin tähän vielä tämmöiset pienet koristelistat ja sen lisäksi minä maalasin kokonaan vielä uudestaan tämän pinnan. Simo myös vesieristi koko tämän vessan sisäpuolen ja se toimii ehkä paremmin kuin ne meidän alkuperäiset pleksit. Ja sit suihkuun mennessä tää koko vessa nostetaan pois täältä, niin sit tänne suihkuun mahtuu paremmin. Niin tässä kuivakäymälässä on tosiaan tämmönen normikansi. Ja sitten täällä paljastuu tää erotteleva osuus. Et tässä edessä on tämmönen pienempi reikä, mikä menee tuosta putkeen pitkin tänne alaspäin. Niin sitten täällä on tää valkoinen kanisteri, mikä on isompi. Et sinne sitten laitetaan muovipussia tai jotain. Ja sinne laitetaan tietysti biojäteille, että se maatuu. Ja sen takia just me haluttiin, että sen pystyy tyhjentämään ihan minne vaan, koska niissä kempsoissa on se ongelma, että siitä tulee niin ensinnäkin paha haju ja sitten sitä ei pysty niin kuin luontoon edes laittamaan, kun se on niin myrkyllistä se aina. Ja sitten tietysti tänne on tietysti laittaa jotain kuiviketta, että sekin poistaa hajua. Tätä osuutta pystyy niin vaikka jollain suihkepuolella puhistamaan, että se on tarkoitus vielä hommata tähän. No sitten tossa just toi ulkopuolelle menee toi putki, että se on vielä jossain random mitassa, että se on tarkoitus lyhentää, mutta se ei vielä kerätty tehdä. Mutta tosiaan niin se valuu tonne alaspäin toi putki. Ja sitten tuohon kanisteriin tietysti. Ja sitten vaikka tää kuulostaa nyt niinku hirmu hassulta, että tässä ei vettä valuteta, mutta tulevaisuudessa varmasti aletaan miettiä veden riittävyyttä niin ja aletaan rakentaa myös normikoteihin tämmöisiä kuivakäymälöitä. Et se säästää luontoa tosi paljon, kun ei ole semmoista viemäriputkea. Se on aika turha huuhtoa jonnekin. Seuraavassa jaksossa viimeistelyt jatkuvat. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.